No, helvetin mukava. Tai oikeesti sanotaan, että todella mukava. Se on ehkä parempi. Ei virallisessa kaavassa. No, mä oon ihan hyvä rouhia sinne alempiin ketjuun. Ihan hyvä pelaa alivoimaa. No, aika tylsää tällä hetkellä. Työttömänä. Vähän kaikkea muuta sitten tulee puuhattua. Leikkari tulee pelaantua aika paljon. No se on niinkin tyhmää, että mä oon syntynyt 4.4. Niin on tullut siitä. Nyt on pakko sanoa, että mä en oo ikinä laulanut karaokea. En kyllä osaa sanoa. No, pitää taas vähän miettiä, että mitä sanoa, ettei tuu kotona sanomista, mutta sanotaan, että tällä hetkellä löytyy kotot. Tulkaa katsoa Hollolan paras lätkää. Voin väittää, että Päijät-Hämeen alueen hintalaatusuhteelta on parasta, mitä löytyy. Tähän tätä nyt kuvailin, ettei tuu kotona sanomista. No nyt se on mun valot.